On se ihme perkele, yhden oven kanssa veivaavat sanaa, viska se helvetti se ovi siitä. Niin. Yhden veivaavat yhden oven takia. No minkä vittu päin. Joo nyt päin. Laivat Ei. Laivat seilaa. Koska me totta. Älä. Eikö se mene siihen? On se ihme kyllä. Perkele kun ne on aina luottanut tuohon imppaan saatana, mutta ei se perkele näköjään liian. Tie pitkänä. Se on, sanonko Eli, että se on vuotsa. Se on vuotta. Se ei ole lähti. Silloin oli lähtö. Se on lähti. Olisin mä puolella. Vittu näitä tämmösiä rumia. Ja vittu tekisikohan tunnen piäsillä äidentää satana vasta. Ota löysin rankkaa. Tuo lippu on kuule tankka tuossa. Mikä leppu? Tuossa on lippu tangossa sulla Vaan pois. Eikö se mene? Menikö se ovi pois? Vetot. Eikö mennä onnistu? On se ihme perkele. Kyllä te Pittekö tilata Suomeen ovenlaittopalvelupaikan? Kyllä te on aika hökkiä niin healta. Perkele kun yhtä ovea ei pojat saa. No ei, kun mulla oli alasarana kovin. Vittu se ei alasarana laita vaikka yläsarana. Entä mitenkin? Kyllähän se oli. Kohta se on. Ei usko perkele se on. Mistä se on meidän pöksettä päällä? Elää pistä ikkunasta. Samaan kanssa on. Elää helvetissä, tulla kylmä yö meille. Vittu, siinkin meinaat kato vielä nauttii tuossa lämmöstä. Totta kai, ja imba omasta puolesta. Ei sitä nyt vie ulos heittää. Vittu, me lähdetään ennenkin laittamaan, mutta mikä se? Ai, saatana. Kuka se käski ottaa sieltä saranoa?